Näilläköhän se kuha avaa suunsa. Mä tiedän kyllä, missä on iso kuha. Iso kuha. Iso kuhat, mutta tuo. Ei se avaa vaan suutas. Pienet kuhat vaan avaa suunsa. Voitais katsoa pätkäkö kylkalaa. Mistäs tommonen paskavesi nyt tänne hyökkää? Mielenkiintoisesti. Se tulee tänne eikä tällä olisi reikä. Tuohan menee, minkä menee. Kulta lähti. Kauhea kamppailu kuhan kanssa. Siellä se menee pilkin alla, mutta ei mitään tapahdu. Ihmistä tulee syöksyy tänne kohti. Aika kalamiehiä. Päivän suurin nappas sieltä tasuriin. Komia kuha. Viis. Se näytti vähän mallia isommillekin, että se tuli alle ja iski hetikin. Ah, ja nyt se pääsee takaisin. Hoppo, kato, ei halunnut mennä. No niin, sinne. Hän oli iloinen, kun hän pääsi takaisin. Jees, peli avattu. Heti tuli kuhan nilkki alle, mutta... Ei se kovin iso. Tai sit se on ahve. Pian se nähdä. Vaihdetaan vehkeitä, jos ei jotakin. Tommosia rupes nousee. Eikä oo pieni. Musta kuva on aina. No niin, saati aurinko. Komia soppakala. Ei muuta kuin onkivet. Mutta ei syö. Jos noilla syöis, pistäis vähän matoa ja kaikki on. Täytyy vähän tuunata näitä uistimia. Tuo on varmaan hyvä tuohon matokokeilu. Koitetaan matoja ja toukkia. Sitten mulla on toinenkin ongelma. Se on tässä toinen ongelma. Tää on niitä varmaan muitakin, mutta miksi kantaa näin paljon pilkkiä ja jikiä mukana, kun ei niitä käytä kumminkaan. Muuta kuin 2-3 tai 4. Me
enköhän pilkillä.